Kollaboratoriossa on lukuisia kemikaaleja, joista suurin osa on melko vaarattomia. Joukossa on kuitenkin myös useita kemikaaleja, joiden kanssa täytyy kiinnittää erityistä huomiota työturvallisuuteen. Kemikaalit voivat olla haitallisia, syövyttäviä, helposti syttyviä ja niin edelleen. Kemikaalit säilytetään niille tarkoitetuissa purkeissa. Purkkien kyljissä olevat varoitusmerkit kertovat, minkälaista haittaa kemikaali voi väärinkäytettynä aiheuttaa. Ennen laboratoriotöiden aloittamista on siis syytä opiskella merkkien selitykset. Tässä on esitetty 7 varoitusmerkkiä. Nämä merkit poistuvat käytöstä lähivuosina ja korvautuvat uusilla kansainvälisillä merkeillä. Käydään seuraavaksi läpi vanhojen ja uusien merkkien selitykset. Ensimmäinen, pääkallomerkki, tarkoittaa, että aine on myrkyllinen tai erittäin myrkyllinen. Uusissa merkeissä tätä vastaa 2 erilaista merkkiä riippuen siitä, onko aine välittömästi myrkyllinen vai voiko se aiheuttaa kroonisia terveyshaittoja. Välittömästi myrkyllinen tarkoittaa, että elimistön joutuessa kemikaali voi tappaa hyvin pieninäkin annoksina. Esimerkiksi rotanmyrkkypakkauksesta löydät tämän merkin. Kroonisesti myrkyllinen taas sen tarkoittaa, että kemikaali aiheuttaa pitkäaikaisia vaikutuksia kehossa. Pitkäaikaiset vaikutukset voivat olla muun muassa allergisia oireita. Esimerkiksi bensiinikanisterissa on tämä merkki. Seuraava merkki tarkoittaa haitallista tai ärsyttävää ainetta. Tässä tapauksessa vanha merkki korvataan uudella merkillä, joka ilmaisee terveyshaittaa. Terveyshaittaa ilmaisevan varoituksen löydät esimerkiksi WC:n puhdistusaineesta. Seuraavaksi vanhoista merkeistä tulee syövyttävän aineen merkki, joka on uusissa symboleissa melko samanlainen. Syövyttävän aineen merkin löydät pulloista, joissa säilytetään happoja tai emäksiä. Seuraavaksi tulee hapettavan aineen varoitus. Myös tämä symboli on uusissa ja vanhoissa melko samanlainen. Hapettavan aineen merkin löydät esimerkiksi valkaisuainepakkauksista. Seuraavaksi tulee symboli helposti tai erittäin helposti syttyville aineille. Uusissa varoituksissa on melko samanlainen merkki, joka ilmaisee syttyvää ainetta. Syttyvät aineet ovat usein nesteitä, ja esimerkkinä voisi mainita vaikkapa tärpätin tai kynsilakan poistoaineen, eli asetonin. Syttyvän aineen jälkeen tulee räjähtävän aineen merkki, jota vastaa tämä uusissa varoituksissa. Molemmissa merkeissä kuva kertoo kaiken. Räjähdemerkin voi nähdä esimerkiksi ilotulitepakkauksissa. Viimeinen vanhoista merkeistä on ympäristölle vaarallisen aineen symboli. Tätäkin vastaa hyvin samankaltainen uusi merkki. Tämän merkin löydät esimerkiksi maali- ja liimapurkeista. Näiden 8 uuden varoituksen lisäksi tulee yksi uusi merkki, jolle ei vanhoissa merkeissä ole vastinetta. Se on symboli paineenalaisille kaasuille, siis kaasuille, joita säilytetään kovassa paineessa. Esimerkkinä voi olla vaikkapa nestekaasupullo.